Jasmin. Mä voisin kokaa sulla aamiainen. Päivätin. Kuuntele, mä en halua, mun mies tekee parasta ruokaa oikeesti. Se ei ole lähelläkään mun kaltaista ruokaa, muista. Se tekee vaan koska mä en ole maistanut, eikä se tarvitse, joo, koska se tekee se vaan ei ole samanlaista ruokaa. Mä oon international. Se on eri asia. Kuuntele, mun mies on from Ethiopia, you know that. Ethiopia, yeah, I love Ethiopia, but remember... My Oromo boy is my husband, you know. Allah, sinä tykkää dagmadawa. Wallahi, we eat angelo from Marek, se puhdasta lihaa from... Hei, Simic, ei kuulu sulla. Onko hänellä... Noko, sulla on ohjain käsissä. Eikö toi Simic, ei kuulu sulla bro, onko hän täällä ja se mies on siinä, se ei kuulu kellekään. Tamia. No? Ota ohjain käsi. Sillä on aina ohjain käsi bro. Mulla on aina. Laita joku viesti. Mä teen susta mun. Kato, se laittaa sulla lasit. Mä voi ikinä saada moderaattoriksi, mutta mä voin elää koko mun loppuelämäni olemaan minä. Tunnet sä Sefat, se sanoi, että sä tunnet sen. Sefat, rakas veli, otatko Naku? Jos sä oot Naku, sä oot se veli. Mireten mä tunnen, Miretenkin mähän. Iltaa Mirette. Ilta. Tinki, monet sulle herätys? Vaikka 8. Are you free? Jakomäki, sit saat mun Naku, koska mä en muutakaan. Mä mietin, onko näin. Jakomäki, pommi typpuu, mitä vittua, mut kuitenkin. Gangsta mä vaan. Afgani mun perhe, missä mä oonkin. Love you, brother. Ai että, se vaat, älä. Se on oikeesti todella, siis mä en oo ikinä nähnyt niin kaunista perhettä kuin tämä. Sefat, sul kävi aika hyvä tuuri, että mulla kesti kauan. Meinasin blokata sut kokonaan. Ei, mä en yleensä itekään siis silleen paljon. Mä en edes kuvitellut, että se voisi olla täällä jossakin, mutta joo. Että kyllä meillä on ne koodit yleensä, että kuka tuntee ketäkin. Me ollaan hänenkin kanssa oltu naapuri. Mun ensimmäinen asunto, silloin kun mä olin ihan 18B. Mutta mashallah, se oli semmoinen afgaaniperhe, jossa mä oikeasti tunsin, että se on yksi mun perhe. En ikinä voi oikeasti sanoa monesta muistakaan niin paljon, mutta oikeasti. Iso osa mun elämään. Vitsi mä oikeesti, mä katson kuvaa, mä luulen, että mä ihmettelin, mitä vittu Janita tekee täällä. Sitten mä taisin, että se oli minä vittu. Mä olin mitä vittu, kuka tää minä? Veli, tiedätkö mitä joku muutamia tunteja sitten mä ajattelin sama, että missä se loppu on tässä. Että... Äsken mä huomasin, mulla oli joku 15 bro. Follower, ne luulee vittu mua joku fucking nainen bro. Ai. Haluatko sanoa terveys suomalaisille? Et halua sanoa suomalaisille terveys. Selvä. Siitä on oikeesti yli oota. No siitä. Kosalla oli 1. Joo, onhan 18 vuotta sitten. Älä meitsi lähtee siskot ja velit. Mä lähden katso sarjaa nukkumaan.
Kaikki on kasvanut ja komistunut ja tullut isoksi. Mulla on Pitäis vaikea herra tunnistaa. 7, niin kauniita unia kaikille ja Ei, ja sullekin ja veli rakas. Veli rakas. Nuku hyvin ja muista sua vetää enemmän. Älä, kun pelaat, älä potki sitä, potki palloa. Pieni nopea lauantai-mainos. Vedän lauantai-mainos. Ennen kuin me tehdään semmonen yhteinen video, niin kato, niin me voidaan Mut Loko, potki pallo, älä potki itses. Kuulit? No välillä pakko potkia omia monia, ei voi mitään. Älä viitti, ei. No niin, jalla Sitten vaan roikkuu tyhmästi. No sinä pidät ne kiinni sitten, että ne ei roikku. Jalla hei. Sä tiedät. Ei vittu. Saman aikaan sanotin, voi vittu. mitä oli? Me ollaan kaikki hyvin, alhamdulillah. Täällä kahta Miten matka sujuu? Pääsitte ihan perille saakka. Kyllä, mutta mä ajattelin oikeesti, mä lähden niinku Helsinkistä Turkuun tai Poriin. Veli, Espoo, missä mä asun, se on melkein Turku ihan oikeesti. Ei ole 15 vuotta. Oota, onko? Sitä Se kyllä oli ainakin 30 kilsaa, 32 kilsaa. Joo, on. Osarin iästä. On yli, on. Onko Samia käynyt täällä Saunalahdessa? En oo koskaan.